Menee. No niin, sitten katsomme näitä vanteita. Tässä on venäläinen vanne suoraan otettu ajosta. Tällä on ajettu, kun tämä Rexikon kanssa Virosta haettiin. Heittää semmosen 3 milliä sivusta ja 2 milliä. Tää on erittäin hyvä venäläiseksi vanteeksi. Panemme sen hylkyyn. Sitten otamme täältä eilen pinnatun Neprin vanteen, missä on Matein Enklant. 2 tuuman vannekehä ja tämä pyörii kuin ajatus. Täältä rupeamme tämmöisellä perusrihtauksella katsomaan. Se on millin sisässä ja sivusuunta myös. Harvasta uudestakaan vannekehästä saa näin hyvää. Tämä onnistui yli odotusta. Toiseen vannekehään on laitettu jo mitakseen rengas. Pyörii moitteettomasti. Kyllä tällä kelpaa ensi kesänä vaunupyörällä ajaa. On vaan niin hakusassa nuo Engelsmannin vanteet, mutta sitkeydellä niitä löydetään. Tämäpä tällä kertaa.